Panosta opiskeluun. Sillä tavoin turvaat itsellesi hyvän tulevaisuuden. Kirjallisuudesta saat elämäsi varrelle tärkeää tietopääomaa. Anna älynystyröillesi purtaa. Sinäkin voit joutua tilanteeseen, jossa sinulle tarjotaan tupakkaa eri muodoissa. Jos joudut tällaiseen tilanteeseen, pysy lujana ja kieltäydy määrätietoisesti. Ryhdikkäät käytöstavat antavat vankan perustan, jolle voit rakentaa elämäsi. Arkisten kiireiden keskellä on hyvä etsiytyä paikkaan, jossa voit unohtaa maalliset kiireet ja levähtää. Paavo Nurmen jalanjäljissä voi sinustakin jonain päivänä tulla olympiavoittaja. Liikuntaa voit harrastaa myös sisätiloissa. Ensin on syytä aloittaa pienellä lämmittelyllä, johon perinteinen haarahyppely on mitä sopivin. Lämmittelyn jälkeen voit siirtyä varsinaisiin lihaskuntoharjoituksiin. Näitä ovat muun muassa punnerus, vatsalihasliikkeet ja painonnosto. Sitten onkin taas aika nostaa pulssitasoa reippaalla ja päättäväisellä paikallaan juoksulla. Muistathan venytellä lopuksi. Reippaan liikunnan jälkeen on aika syödä monipuolinen ja ravitseva ateria. Ateria koostuu puhtaista suomalaisista ainesosista. Aineksista maito vahvistaa luustoa. Rehellinen ja rukiinen ruisleipä taas antaa energiaa pitkäksi aikaa. Tärkeiden vitamiinien saannin turvaat suomalaisilla hedelmillä ja vihanneksilla, kuten omenalla ja isänmaan kuohkeassa mullassa kasvaneilla porkkanoilla. Pääateriana vatsalle hyvää tekevää kuituisaa kaurapuuroa. Hiljattain perustettu Suomi-Ruotsi-yhdistys järjestää vireää vaihto-oppilastoimintaa. Kun kutsut vaihto-oppilaan vierailulle kotiisi, saat hyvän tilaisuuden opettaa hänelle suomalaista kieltä ja kulttuuria. Shakki, tuo älykkäiden ihmisten seurustelupeli, tarjoaa viihdyttävän ajanviettotavan. Tarkkaan harkitut siirrot ovat olennaisen tärkeitä niin shakkipelissä kuin elämässä yleensäkin. Ai, onkohan Ruotsin poika vaikeuksissa? Kohtelias isäntämme antaa kuitenkin vieraan voittaa. Äskeisen pelin vauhdikkaat käänteet tarjosivat pojille lisää puheensiementä. Karhu on karujen suomalaissalojen kuningas. On vain yksi, joka kykenee mesikämmenen voimaa vastustamaan. Suomalainen mies. Puukko vyötäisille ja karhua kaatamaan. Jälkiä etsiessäsi joudut ehkä raivaamaan tiesi hankalakulkuisen maaston halki. Jälki on löytynyt. Nyt vain juostaan kontio kiinni.
Kotikontujen tienoita tervehtien tämä laulumme kaikuukoon. Yli peltojen vetten ja tunturien aina Hangosta Petsamoon. Sama kaiku on askelten, kyllä vaistomme tuntee sen. Kuinka kumpujen kätköistä mullastamaan isät katsovat poikiaan. Sama kaiku on askelten, kyllä vaistomme tuntee sen. Kuinka kumpujen kätköistä mullastamaan isät katsovat poikiaan.